vain harmittaa, niin silloin laulaa saa. Sä laula na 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 Onhan tämä varmasti hyvä ajatus. Jokin voi mennä vikaan. Oi Raimo, murehdit taas aivan suotta. Mutta ilmoitit meidät Karjulan koulua vastaan käytävän maastojuoksukisaan. Vain varajoukkueeseen. Toisin sanoen, me ei edes juosta, elleivät sekä Aki että Reiska loukkaannu. Eikä niin voi käydä. Hups. Mitäs teille kahdelle kävi? En tiedä. En tiedä. No pojat, sitten treenataan. Eli kilpailu alkaa koulun portilta ja ravaatte niin nopeasti kuin voitte puiston väliaikapisteeseen, jossa odotan teitä. Sitten vain juoksette maaliin. Yhteensä 5 kilometriä. 5 kilsaa! Sattuu! Leuka meni sijoiltaan! Koulun kunnia on vaakalaudalla, joten pieni kipu ei haittaa. Nähdään lähtöviivalla 5 minuutin päästä. Sinä ja hyvät ajatuksesi, Henri. Me ei jakseta josta kilsaakaan, saati sitten 5. Älä huoli, keksin jo ratkaisun. Häh? Me huijataan vähän. Reitti kulkee meidän talon ohi. Totta. Me voidaan ajaa sieltä pyörällä puistoon. Totta. Ja palata puistosta koululle bussin kyydissä. Siistiä! Mutta meillä ei ole rahaa bussilippuun. Sekin järjestyy, kunhan käydään meillä. Joo! Ad solum Esperanto. Paras koulu voittakoon. No juoskaa heidät kiinni! Taidan joutua odottamaan heitä iltaan asti. Oma koti, kullan kallis. Mentiin! Odota mua! Alahän sotkea! Ensi kerralla saan sinun pyöräsi. Voi ei, paras jatkaa jalan. Raimo! Ai! Voi ei! Karjulan joukkue! Älä kuhnaile, Raimo! He saavuttavat! Uskomatonta! En voi uskoa tätä! Tsemppiä, pojat! Antakaa palaa! Kiitos, Simppa! Matkaa riittää! Enpä olisi koskaan uskonut. Hai!
pysäkille, jos me halutaan voittaa tämä kisa. Ei me ehditä sinne juosten. Odota tässä. Älä yhtään yritä. Oletko valmis? Mihin muka? Wow! Tuo piski oli pissata jalalleni! Etkö sinä tiedä, että koiran pissa tuo onnea? Hei! Pitäisikö kakinkin muka tuoda onnea? Joo! Kuke on hyvä tessu! Nyt on nonni myötä! Henri, katso! Me ehdittiin! Seis! Seis! 2 lippua koululle, kiitos! Miksei sinulla ollut tarpeeksi rahaa lippuihin? Älä minua syytä, vaan vanhempiani, jotka antavat liian vähän viikkorahaa. No mikä nyt neuvoksi? Heureka! Nyt keksin! Täydellistä! Euron pantilla olisi saanut isommat kärryt. Älä jaksa valittaa, vaan työnnä! Vasemmalle! Pysäkki! Sieltä rahamme riittävät lippuun! Vauhtia, Raimo! Meidän on pakko ehtiä kyytiin! Älä löytystele, tai bussi karkaa nenän edestä! Koululle kiitos! Ei minulla ole rahaa lippuun. No miten sitten pääsin koululle? En minä tiedä. Lähikauppa, täältä tullaan. Voi ei. Mitä te teette bussissa? Arva teki sama kuin sinä. Vai niinkö luulet? Oi, pysäkkini! Ensi kertaan! Pois tieltä! Paikka! Täällä maaliviivalla! Häviäjä! Ei! Tämä on väärä pysäkki! Se ketku petkutti! Tomppelit! Viimeinkin! Varaa lippuun! Seis! Seis! Ei mene putkeen. Katsotko sinä minua? Hupsis! Vauhtia nyt, Raimo! Missä oikein kuonaat? Hyvä ajoitus. Mitä? Missä luuraat, Raimo? Ei! Ihan nipistää! Uhuu! Hyppää kyytiin, Henri! Me voitettiin! Voitto! Voitto! Huijari! Ne huijasivat! No, eipä olla huonoja häviäjiä. Selvän voittomme mahdollistivat valmennukseni ja kokemukseni.
Poikani näkevät minut. Ai valopilvääräkö?